Inno on tarkoitettu ilmavirran säätöön, mittaukseen ja äänen vaimennukseen, sekä se sopii niin tulo- kuin poistoilmaventtiilin yhteyteen. Inno on erinomainen ratkaisu huoneesta toiseen siirtyvien äänien vaimennukseen. Innon materiaali täyttää vaativimmatkin puhtausvaatimukset ja se on luokiteltu M1-luokkaan. Innon asentaminen on yksinkertaista ja nopeaa. Mitään työkaluja ei tarvita. Inno laitetaan kanava-aukosta kanavan sisälle, missä mittatarkka inno tiivistyy tarkasti kanavan reunoja vasten. Inno on myös helppo irroittaa puhdistusta tai uudelleen säätöä varten. Innon äänenvaimennusta voidaan vielä tehostaa asentamalla 2 innoa peräjälkeen. Käytännössä innolla voidaan alentaa huoneessa äänitasoa 2-4 desibeliä. Yli 5 desibelin vaimennukseen suositellaan käytettäväksi savavaimenninta. Innossa ilmavirran säätö tapahtuu aukaisemalla tai sulkemalla tarvittava määrä ellipsireikiä. Nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että 3 reikää auki halkaisijaltaan 100-125 mm kokoisessa säätöpellissä riittää asuintalossa 15 neliön huoneen tarvitsevaan ilmavirtaan. Inno, maailman pehmein säätöpelti.